toista testissä tämmönen 50 kiihdytys 120. Täällä OP, ei mikä tää? Golf. Volkswagen Golfilla. Kohta lähtee. Katsotaan mitä tästä tulee. Niin, katsotaan mitä tästä tulee. Toi on joku Jamal kusel tuolta. On vielä aika rauhallista tää meno. Nyt odotetaan vaan kylttiin. Tuossa tuo alamäessä. Odotetaan lähtömerkkiä. Nyt se on Nyt. Tuo näyttää hyvältä, nyt näyttää lupaavaa. Siintää satanen tuolla. Kaukana. Nyt on se kolmosvaihe. Nyt toista kolmonen pesässä. Lähdetään oikein 6. Nyt lähtee. Vittu, nyt lähtee 6. No niin, nyt lähtee. Vittu. Älä!